nyt on hommat isosti sekaisin. Ei ole enää Word-videoita, Excel-videoita, PowerPoint-videoita tai mitään muutakaan videoita siihen liittyen. ATK-tavis toiminimeä ei ole enää. Eikä ole myöskään atktavis.eu nettisivuja, siitä mistä sä oot ostanut valmennusta tai meidän menestyksen kaavan. Aikaisemmin niin sitäkään ei ole enää. Meillä ei ole enää kotia Suomessa. Mulla ei ole enää töitä Suomessa. Me meni kaikki sekaisin. On pienen selityksen paikka ja mä oon pahoillani, että näitä videoita ei ole tullut helmikuun jälkeen. Siitä huolimatta iso kiitos. Teitä on 4000 tilaajaa tällä hetkellä. Ja te, jotka olette ollut alusta saakka, eli vuodesta 2018 tai sieltä, niin te olette nähneet melkoisen myllerryksen tällä kanavalla. Ja tää on yksi iso myllerrys, joka nyt tulee, tai tuli. Mä haluaisin näyttää mun uudesta arjesta pienen palan, jos sulla on hetki aikaa katsoa. Tää patsas kuvastaa jotenkin meidän perheen elämää viimeiseltä 20 vuodelta. Se on ollut melko säännöllistä ja hyvästä jättöä. Tää on jotenkin koskettava ja puhutteleva. Ne, jotka on asunut koko ajan perheensä kanssa ja ollut kotona töissä, niin ei välttämättä tiedä mistä mä puhun, mutta ne, ketkä tekee reissutöitä, niin tää koskettaa. Asia ei ole siis ollenkaan niin vakava, kun mä annoin vähän ymmärtää. Mulla muuttui työt Suomesta Englantiin ja me muutettiin Lontooseen koko perhe. Me tiedettiin tästä about marraskuusta, joka pisti meidän ajatusmoodin nyt, että nyt tulee niin isoa muutosta, mikä on pakko käsitellä kunnolla ja tehdä valtavasti järjestelyjä, niin tämä YouTube-valmentajan kanava oli ensimmäinen, mikä joutui väistymään. Me keskityttiin täällä YouTubessa Finnish Lumberjackiin, pidetään huoli, että se pysyy ja itse asiassa boostattiin sitä. Me onnistettiin aika hyvin. Käy kattoo Finnish Lumberjacki jostain YouTubesta. Se on meidän kanava. Meillä on siellä 149 000 tilaajaa ja aika hyvin tulee näyttökertoja tilaajia joka viikko ja kuukausi. Finnish Lumberjack on kanavana myöskin semmoinen, että se on meidän kruununjalokivi ja se auttaa meitä ymmärtämään, että miten YouTube toimii ylipäätään, mitä täällä kannattaa tehdä ja mitä ei kannata tehdä. Tämä muutos on auttanut meitä myöskin pysähtymään ja nämä, miksi mä sanoin, että ei ole enää näitä asioita, mitä ei ole, niin johtuu siitä, että me istuttiin alas, mietittiin, mitä me halutaan olla isona, perustettiin osakeyhtiö nimeltä Koskinen Media House. Me halutaan, että se on meidän juttu. Me halutaan, että se kasvaa ja me ollaan ottamassa ihan ensimmäisiä askeleita. Ja sulle näkyvin juttu tässä kokonaisuudessa on nimenomaan se, että sitä ATK-tavista sellaisena kuin se ennen vanhaa oli, niin sitä ei ole enää. Tältä YouTube-kanavalta löytyy nyt pelkkää YouTube-systeemiä ja YouTube-valmennusta. Mulla on verkkokauppa tai nettisivut on ihan raakileina ja se muuttaa. Eli uusi nettisivu tulee olemaan youtubevalmennus.fi ja sinne tulee sitten verkkokauppa, minkä kautta mä pystyisin auttamaan sua. Samalla kuin aina ennenkin. Ne on ollut tosi hyviä ne valmennukset, niistä tulee hyvää palautetta, kun siinä pystytään kahdestaan istua sun kanavan ääreen ja niiden sun ongelmien ääreen ja ratkoa niitä, niin se on tosi paljon parempi kuin tuommoiset yksittäiset videot. Toinen iso muutos, mitä mä ajattelin, että mä teen tälle kanavalle on se, että mä otan tommoset videot pois täältä tai en tee niitä enempää, missä istutaan tietokoneen ääreen ja tehdään yhdessä asioita. Semmoiset perinteiset, missä mä naputtelen tietokonetta ja sitten on piekkuruutu ja sitten katsotaan yhdessä, miltä tietokoneen ruudut näyttää, niin mä otan ne pois. Ne ei ollut kovin suosittuja, eikä niitä oikein, ei niitä kukaan jaksa oikein kattoo. Ne ei saa näyttökertoja, ne ei leviä, joten se on niin kuin hukkaan heitetty energiaa. Mä yritän tehdä vähän tämmöistä kerronnallista
sisältöä tänne. Ja niille, jotka kaipaa sellaista, että hei, tehdään yhdessä, anna mä näytän, miten tehdään ja tee sä perässä, niin mä siirrän ne sinne nettisivulle tämmöisiksi työpajoiksi, workshopeiksi, jossa mä kohdennan sen paremmin siten, että ne niin kuin tavallaan sisällöt löytyy helpommin ja paremmin niille, ketä tarvii. Mä oon oppinut tässä helmikuun jälkeen, kun mä istuin alas ja mietin ja katsoin, että ketä tätä kanavaa katsoo ja minkälaisia asioita täältä etsitään ja minkälaisia niin kuin sisältöjä tarvitaan, niin mä oon oppinut sen, että täällä on tubettajia tubeuran eri niin kuin osista. On alusta, keskivaiheesta ja lopusta, tai ei lopusta, mutta siis niin kuin eri vaiheesta. Sanotaan nyt vaikka, että tilaajamäärät niin kuin määrittää, että missä vaiheessa ollaan. Tyyli näitä on alle 100, alle 1000, yli 1000, yli 10 000, niin kuin tämmöisiä. Milestone, jos pistää ihmiset eri kategorioihin, niin tavallaan se, että kuinka pitkälle he on siinä omassa YouTube-tekemisessä, niin ne tarpeet on eri. Eli jos mä pistän pelkkiä videoita, että hei näin saat eka 100 tilaajaa, niin mä tavoitan sillä vaan tietyn porukan. Tai sitten jos mä pistän jotain todella kehittynyttä vinkkiä kehiin, niin se ei niin kuin välttämättä oikein kosketa valtaosaa mun yleisöä. Niin mä ajattelin, että mä rakennan tämmöisiä workshoppeja nimenomaan näiden tilaajamäärä-slotien, tai niin, vaikka 0-100, 100-1000 ja niin poispäin. Mä en ole ihan tarkkaan miettinyt se, että miten se kannattaisi tehdä. Pistä kommentti alle tuohon, että mikä semmoinen voisi olla hyvä. Tavallaan lokeroin ne katsojat, ja sitä kautta mä pystyn sitten lähestyä just sun tarpeita paljon paremmin, kun mä tiedän, mitä sulle pitää antaa. Että mä en yritä antaa sulle, että hyppää volttiin, kun ei osata vielä oikein kävelläkään. Sori, vähän hölmö kielikuva. Mutta pointti on se, tässä väliaikana niin mut saa edelleen kiinni, jos sulla on tarvetta vähän katsoa, että miten siellä sun kanavalla menee ja miltä se sun tekeminen näyttää ulkopuolisen silmin, sellaisen silmin, joka on tehnyt tätä hommaa vuodesta 2018, niin pistä mulle viestiä info@youtubevalmennus.fi. Sieltä saat mut kiinni, vaikkei nettisivu ja verkkokauppa olekaan vielä pystyssä, niin katsotaan yhdessä. Se on paljon helpompaa ja parempaa ottaa videopuhelun yhteydessä vähän keskustella, että mikä on meininki. Mä ymmärrän sua paljon paremmin kuin semmoisesta, että sä lähetät mulle sähköpostiviestiä ja yrität selittää sieltä sun ongelmaa ja pyytää ratkaisua tai kommenttia tähän alle. Pistä info@youtubevalmennus.fi ja sovitaan sieltä aika, milloin soitellaan ja sovitaan hinnat ja systeemit sillä, että saadaan varmasti hyvä ratkaisu sulle. Se aikaisempi verkkokauppa se on toinen, missä mä ehkä vähän kaipaisin apua teiltä mestareilta, on se, että se aikaisempi verkkokauppa oli vähän niin kuin tavallaan, se pakotti tiettyyn ruutuun ja malliin. Et siellä oli vain tietynlaisia palveluita ja tuotteita, mutta ihan samalla lailla kun ihmiset on eri tilaajamäärissä eri vaiheissa, niin ne ihmisten tai tubettajien ongelmatkin on erilaisia. Ja se, että siellä on niin kuin miljardi eri palvelua eri ihmisille, niin kuin tavallaan valmiit mallit, niin se ei välttämättä toimi. Niin pistä tuohon mulle alle vähän vinkkiä, että mitäs voisi olla semmoinen joku räätälöity versio, mistä mä voisin verkkokauppa on yksinkertainen, helppo, se on helppo ymmärtää, se on helppo ostaa, mutta se on kuitenkin se tuote semmoinen, että se on räätälöitävissä just sille asiakkaalle, just sulle, että kun sä tarvit sitä tiettyä juttua, niin sä pystyt sen ostamaan ja mä pystyn sitten siinä valmennuksessa antaa sen just se, mitä sä tarvit. Ja myöskin semmoinen, että jos joku eksyy sinne verkkokauppaan vaikka Googlen kautta, niin hän ymmärtää se, että mistä on kyse. Pistä vähän kommenttia alle ja vinkkaa, että mihin suuntaan tätä pitäisi vetää. Mä tiedän, että sieltä löytyy verkkokauppa-asiantuntijoita, jotka on ostanut miljoonia tai tuhansia tuotteita tai ainakin useita tuotteita eri verkkokaupoista ja tehnyt ostopäätöksiä sitten sen perusteella. Apua. Mä en missään nimessä ole mikään verkkokauppa-asiantuntija, enkä nettisivurakennusasiantuntija, mutta mä yritän. Mä ajattelin pistää tämmöisen väliviestin. Mä oon niin kuin helmikuusta asti miettinyt, että mitä mä nyt niin kuin kertoisin ja mistä mä tekisin videon, kun ne ei oikein vedä. Se on hukkaan heitetty energiaa
Ja nyt on ihan hemmetisti kaikkea muuta, mitä pitää tehdä ja mihin pitää keskittyä. Niin sen takia on ollut tämä tauko. Niin mä ajattelin, että mä aloitan tämmöiset, hei, meillä on nyt uusi alku. Me ollaan ihan keskeeräisessä vaiheessa. Kaikki on niin kuin levällä, mutta mä oon täällä sua varten. Tämä mun uusi työ on vähän rauhallisempi kuin mun aikaisempi työ, niin mulla on iltaisin aikaa istua sun kanssa alas ja katsoa sun tupetekemistä ja aikaa neuvoa, auttaa, sparrata, viedä sua eteenpäin. Niin pistä sähköpostiviestiä, niin jatketaan siitä yhdessä. Kiva kun katoit. Kiva kun katoit. Olen pahoillani. Pyydän anteeksi, että näitä videoita on tullut aikaisemmin enemmän. Mutta kyllä tämä tästä lähtee. Nyt fokus alkaa muodostua. Aika hyvin on pystynyt karsimaan ylimääräiset pois, niin keskitytään nyt siihen oleelliseen, eli sinuun. Pistä kommentti alle, miten menee, mistä kaipaisit apua ja pistä sähköpostia, niin jutellaan kahden kesken, että miten me saataisiin sua eteenpäin näyttökertojen, tilaajien tai kanavan kaupallistamisen kanssa. Moikka!